Meillä myös jotain voit sanoa nyt. Tässä nyt on varmasti kuultu näitä entistä hörhöjen todistuksia. Tiedot voi kertoa, että mäkin olen entinen hörhö, nykyinen Jeesuksen Kristuksen sotilas, sotamies, niin kuin Raamattu sanoo. Ja mä haluan kertoa sen, mitä mun sydämellä on, että mä koen nyt, että Jumalan henki sanoo näin. Jumalan henki sanoo näin, että nyt olette tulleet uuteen aikaan, jossa minun kansani nousee uudessa voimassa ja kirkkaudessa. Ja katso, te tulette näkemään ihmeitä ja tunnustekoja, silloin minun kansani nousee. Näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala. Ja minä katson teidän puolenne ja minä käännän teidän kohtalonne. Mutta katso, minä sanon teidän maanne on vaarassa. Katso, vaikeat ajat ovat tulossa. Ja katso, minä varoitan teitä. Minä varoitan teitä, kansakunta. Kääntelkää synneistänne, sillä aika on tullut ja aika on tulossa, jolla minun tuomioni tulevat kaikelle moraalittomuudelle ja saastaisuudelle, jota tässä maassa harjoitetaan. Minä en hyväksy teidän saastaisuuttanne. Minä en hyväksy sitä, mitä tässä maassa tehdään lapsille ja perheille. Minä en hyväksy, että minun lakkini ovat nujerretut ja maahan kukistetut. Minä vihaan sitä syntiä ja saastaisuutta, joka on tullut ikeksi ja tuomioksi tälle kansalle. Minä huudan. Minä en voi olla huutamatta, koska se on minun ääneni. Ja minä olen taivaan ja maan luoja. Ja minä näen teidän syntinne, sanoo Herra. Katso, minä olen lähettänyt profeettani puhumaan teille. Ja katso, minä en ole se, josta te minua luulette. Vaan minä olen se sama Jumala, joka on luonut taivaan ja maan. Ja minulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja te tulette näkemään, kuinka minun vitsaukseni ilmestyvät. Lopun ajat ovat tulleet. Ja te tulette näkemään, mikä on Herran Jumalan vanhurskaan palvelijan välillä. Ja sen palvelijan, joka ei palvele minua, vaan se, joka palvelee tätä maailman ruhtinasta. Ja se on perkele. Saatanaksi minä hänet kirosin. Ja katso. Lopulta te tulette näkemään sen eron. Ja katso, nyt on aika. Nyt on otollinen hetki. Kääntykää vielä, kun armon ovet ovat auki. Sillä katso, minä olen ilmoittanut tälle kansalle ristin sanomaa. Ja minä tulen nostamaan tästä maasta evankelistoja, paimenia, opettajia, apostoleja ja profeettoja. Ja katso, minä lähetän heidät, sanoo Herra. Ja te tulette näkemään Jumalan sota-armeijan, joka ei katso maailman puoleen, vaan joka kääntyy hylkää jumalattomuuden ja saastaisuuden hengen, joka on pilkannut minun nimeni. Te olette minun kansani, monessa kohtaa hairahtuneet, mutta nyt on aika astua uuteen aikaan, apostoliseen aikaan. Ja tulette näkemään minun kirkkauteni, sanoo Herra. Amen! Amen. Mä näin keväällä semmosen unen, missä 3 miestä seisoo kallion päällä, langan laihaa käveli vaan kohta eikä puhunut mitään. Ja siinä unessa niitä miehiä käänneltiin ja ne oli yhtä laihoja kuin juutalaiset keskitysleirillä. Ensimmäisellä kaverilla oli jalkapojat vereslihalle, ei ollut kenkiä eikä sukkia jalassa. Ja kun mä heräsin tästä unesta, mulla oli valtava semmonen ahdistus oikein. Mä tajusin, että nyt on tulossa sellaiset ajat Suomeen. Ja mä uskon, että Jumala tulee sallimaan, niin kuin eräs mies sanoi, joka oli samaan suuntainen profeetti, mikä Diegon kautta tuli, että hän tulee leikkaamaan tätä elintasoa. Ja että sitten kun tämä kansa joutuu vaikeuksiin, se kääntyy Jumalansa puoleen. Niin kuin Israelin kansakin. Sodoman synti oli leivän yltäkylläisyys, eikä kurja eikä köyhää kädestä kiinni otettu. Pidetään me kristittyinä huoli siitä, että me otetaan kurjaa ja köyhiä kädestä kiinni, autetaan ja tuetaan niitä. Ei paineta ihmisiä alaspäin, vaan rohkaistaan ja nostetaan ylöspäin. Mä uskon, että Jumala puhutaan sanoman kautta tämän nuoren miehen kautta äsken. Mä tiedän sen, koska väärät profeetat tuovat aina vain hyviä asioita, ja oikeat profeetat tuovat sellaisia asioita, mitkä koskettavat ja satuttavat. Jumala haluaa puhua tälle kansalle, että nyt on tullut aika tehdä parannus kaikista irstauksista ja synneistä, sillä Herran tulo on lähellä. Ja joka Jeesuksen puoleen kääntyy, hän saa syntinsä anteeksi, hän saa armon ja uuden elämän. Sillä Jumala on myös rakkauden Jumala,
vaikka hän onkin tuomion Jumala, niin kuin Raamattu sanoo. Mutta niin paljon hän rakasti meitä, että hän lähetti poikansa Jeesuksen kuolemaan meidän syntien tähden, että hän otti meidän tuomion pois, nimittäin ristillä. Meidät on sovitettu, meidän velat on maksettu. Meidän täytyy ottaa tuo lahja pelastus vastaan tänään. Meidän täytyy avaa sydän Jeesukselle ja sanoa, anna minulle anteeksi, tule minun sydämeeni, pelasta minut, hän tekee sen. Nyt ei omat voimat enää auta, eikä hyvät eikä hienot puheet. Se on varma asia. Me tiedämme, että tässä on talo meidän takana, missä säädetään Suomen lait. Me ollaan täällä ennenkin oltu rukoilemassa. Ja meidän tehtävä on myös tänään rukoilla esivallan puolesta, niin kuin Raamattu sanoo. Rukoilkaa esivallan puolesta, että he voisivat tehdä viisaita päätöksiä tässäkin maassa. Kuinka nuoret, kun te lähdette viemään Jumalan sanomaa tähän kansaan, yli 40 kaupunkiin, niin pitäkää huoli siitä, että teillä on armo myös mukana. Jumalan armo kantaa. Se on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, sanoo Tiituksen kirjeessä Paavali kirjoittaa siellä. Mutta on tosi, jos ihminen hylkää ton armon, hän joutuu kerran kuulemaan sanat. Mene pois minun luota. Siihen iankaikkisen tulo, joka on valmistettu perkeleelle hänen enkelellensä. Mutta Kristus sanoo niille, jotka kääntyvät hänen puoleensa, tulkaa minun tyköni, minä en heitä teitä ulos. Ja hän sanoo kerran niille, jotka uskovat Jeesukseen, mene, sinä hyvä palvelija, mene minun iloni. Kumman sinä haluat valita? Me olemme valinneet Jumalan ilon. Me olemme valinneet iankaikkisen elämän. Me olemme valinneet Kristuksen armon elämäämme. Jeesus Kristus on Herra. Hän rakastaa meitä. Hän haluaa pelastaa tämän kansan. Hän haluaa tulla sinun sydämeesi asumaan. Hän haluaa antaa rauhan sinulle tänään. Ihmisen elämä voi päättyä yhtäkkiä. Me kuulimme tänään viime yönä surullisen uutisen. Yksi meidän veteistä, Sanna, hänen isänsä oli kuollut viime yönä kello 12. Tiedätkö, me emme elä ikuisesti täällä maan päällä, mutta meidän sydämessä on iankaikkinen henki, jonka Jumala haluaa pelastaa taivaaseen. Jeesus Kristus rakastaa sinua, suomalainen, ja hän tahtoo pelastaa sinut. Raamattu sanoo, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, sillä Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo häneen, Jeesukseen Kristukseen hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja Jeesus sanoo nuo kuuluisat sanat Johanneksen evankeliumissa, sillä minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan voi tulla Isän Jumalan tykön taivaaseen muuta kuin minun kauttani. Ystävät, on vain yksi tie, on ainut tie, ja se on Jeesus tie.